Minun Suomeni on niin Lappi kuin Helsinki. Se on Hämeenlinna ja Kotka, Espoo, Vantaa ja Tampere, Jyväskylä, Rannikko ja Rovaniemi. Minun Suomeni on Stadin keskusta, Kauppatori ja Suomenlinna. Se on Itä-Helsinki ja tää koulu, Roihuvuori, Roihupelto, Herttoniemi. Minun Suomessani on Korkeasaari ja Linnanmäki. Minun Suomeni maisemassa näen metsiä ja teitä, rannikkoa ja lunta. Näen laivoja ja kirkon, kaupungin näkymiä, taloja, kodin ja Alepan. On siellä myös jouluisuutta ja värikkyyttä, kostea ja lumista, sinistä ja valkoista. Välillä on pilviä ja mustavalkoisia öitä, mutaa ja pikkupala jäätä. Minun Suomessani on tanssijuhlat Senaatin torilla ja ilmainen kouluruoka. On K-marketteja ja S-kauppoja. Vatserin sinistä ja tuttifruttia. Minun Suomessani on Ruihuvuoren kirsikkapuisto, Marimekko, Kalevala ja Uutiset. Minun Suomeni hahmoja ovat Risto Räppääjä, Tatu ja Patu, Herra Hakkarainen, Muumit ja Ella kavereineen ja Pate. Minun Suomeni kuuluisia ihmisiä ovat Aleksis Kivi, Tuve Jansson ja Mauri Kunnas, mutta myös Sleistalli Rampo sekä Ella ja Helmi. Minun Suomeni tärkeitä ihmisiä ovat eläinlääkärit, Seppo-rehtori, koulu ja opet. Minun Suomeni kaikkien tärkeimpiä ovat mun äiti ja isi, sisarukset, isovanhemmat, enot, tädit ja serkut, kaikki kaverit. Tärkeimpiä ovat myös kaikki rakkaat kissat, Mosse, Peppi, Tiikeri, Vito, Bobi sekä tärkeä Hessukoira. Ja myös kaikki menehtyneet kissat ja koirat.